Joo, vauhti ei päätä huimaa. 10. maaliskuuta. Vähän rapia tunti. 3-4 minuuttia meni päälle. Ei siinä sen kummempia. Pääasia, että saa liikettä ja mieli lämmin, vaikka ei ole joulu eikä jouluaatto. Mutta ollaan yhteyksissä. Seppo Lehto kuntavaaleissa, kuten näette sinivalkoisen taivaan alla, jatketaan hommia. Ollaan yhteyksissä kuntavaaleissa Tampereella. Kattokaa sieltä vaalikoneelta ja nimihan olla kuntavaaliehdokas Tampere Seppo Lehto. Yleisradio oli sensuroinut vastaukseni maahanmuuttoa koskien ynnä muuta vastaavaa asiaa koskien, mutta näkyy vastaiset kantani sitten vaan semmoisen, että vastustaa, mutta oli estetty minkä takia. Tätä on ennakkosensuuri Suomessa verovaroilla. Se on moro muutosta asioihin, myös ennakkosensuurin poistamiseen. Se on moro.